melkein siihen vastalaukaan. Sä voit vähän niinku voltilla sit virittää takajalkoja vielä, mutta tässä on aika hyvä paketissa oleva. Ja muista istua painavasti, koska jos sä rupeat keventää luita satulasta, niin silloin se tulee vahvasti edestä, koska se kaikki paine menee sinne kädelle. Eli istu painavasti. Noin. Muistakaa, että nyt te tarvitsette ne istuiluun kunnolla sinne satulaan. Yes, hyvä. Ja vastalaukas erityisesti tietysti se laukan puoleinen. Uudestaan. No te uusvoltteelina. Tuntuma ja sit valvot takajalkoja. Sit kun räksähtää heti, jos se on hidas. Noin. Nojaa taakse. Yes. Ja vähän sama homma, et räksästä joka askel, vaan sit aina pyrit siihen, että sä voit rentoutua jalalla. Ja jos se meinaa lopettaa, niin sitten pistät sille niin paljon tikkua tai ränäytät jalalla, että se tietää. Joo, hyvä. Tuossakin puolet välissä ihan milli kevyempi sitä oikein käsi. Ja varoit, että jää niinku, ei aseta liian paljon, vaan anna sen olla milli suoremman kauan. Muuten se on tosi hyvä. Siinä tulee pieni semmonen jännitys, jos se sisäohja on liian tiukka. Ja sit sä voit kyllä kääntää oikeesti 10 metrin voltteja. Joi, hyvä. Elina ei haittaa, vaikka se voltti olisi milli isompi, mutta sen pitää laukata niinku tosi hyvin takajaloilla. Lotta katsoi, että se on just eikä melkein 10 metriä eikä yhtään yli. Yes, oikein hyvä Elina. Sitten vaan painavat istuneet. Istu painavasti. Nojaa taakse. Taakse. Sinne. Hyvä. Yes. Joo. Hieno laukka, Lotta. Vaan tarkkaile vähän se oikee suunpieli siellä voltilla ja vasen takajalka. Joo. Nyt oli hieno oikea käsi. Nyt se pysyy rentona, kun oikea käsi ei jännittynyt. Eli vastalaukas on tosi tärkeä, ettei jää liian vahvasti laukan puoleiseen ohjaa. Joo. Ja sit tarkkaile tossa sitä, että jos se rikkoo, se ei ole vaarallista Elina, jos se rikkoo. Mut sit sä sanot silleen, että mikä on askelaji. Eli jos tarkka sit siinä, että jos sä haluat, että se siirtyy käyntiin ja sä korjaat käynnistä, niin vaadit siinä vähän terävämmin. Se ei saa juosta viedä sua niinku siinä hölkässä montaa askelta, vaan se pitää heti kuunnella, mitä sä haluat. Noin. Painavasti muistat istua, Elina. Yes. Vielä pitäisi kääntyä nopeammin. Käsket vähän ulkokylkeen kääntymään tehokkaammin sinne voltille, Lotta. Laukka on superhyvä. Ja vastalaukka superhyvä, mutta volteilla niin ulkokylki lähtee puskeen sun ulkojalkaa vastaan. Sitä kääntymään. Joo, sit vielä tuon vasemman jalan painaloa, istu enemmän oikein. Nopee oikein käsi. Käännä hellitä, käännä hellitä, käännä hellitä. Vielä vaan. No joo, se uusi voltti. Ja sit ihan edessä se jalka. Ota enemmän ulko-ohjaan tuntumaan. Melkein niinku aseta ulos. Ja sit käännä hellitä. Käännä hellitä. Jes, käännä hellitä. Nui! Noi, Lotta, kehu tosta. Noin, ja sit Elina uudestaan. Ei haittaa. Jes. Noi. Joo. Hyvä. Ihan hetki kohtaa huilata. Joo. Takajalat. Takajalat. Noi. Hyvin. Ja sit ihan milli pidät tuntumaa Elina enemmän silläkin uhalla, että se rikkoo. Ja pyrit löytää sen fiiliksen, että se laukkaa takajaloista kohti ohjat tuntumaan. Taas saat melkein voltilla Lotta asettaa ulos niin, että saat siitä ulkolavasta paremmin kiinni. Tee vain pari volttia Elina sinne, niin saat enemmän tilaa, ei tuu sen takia ravipätkiä. Hieno, tosi hieno laukka. Aseta nyt ulos. Aseta ulos. Leveä oikea käsi. Jes, ja käännä hellitä oikein. Käännä hellitä. Käännä hellitä. Nopeammin, nopeammin. Käännä. Jes. Joo! Eli sun jää ne ekataskeleet liian hitaaksi se oikea käsi. Nopeampi oikea käsi kääntää hellittää. Mut pidä vähän asetusta ulos, niin että sä saat Lotta siitä ulkolavasta kiinni. Jes, nyt on Elina hyvä laukka. Joo, oikein. No, nopeampi oikein käsi, nopea Lotta, nopea vielä! Yes! Noin! Ne ekat 4 askelta saat salaman nopeasti käännät hellität. Yes? Hyvä. Hyvä, hieno. Muuten tosi hieno, mutta voltilla pitää olla vielä.
Nopeasti. Taas haetaan asetustulos, ettei saa sitä lapaa pullautettua. Ja sit nopea oikea käsi. Salaman nopea. Joo! Potkaise vasempaa kainaloa. Hei! No ja samalla leveä nopea oikea käsi. Kääntää helpottää. No varoitteeksi törmäätte uusi voltti vielä. Käännä. Vielä vaan potkaise vasempaa kainaloa. Yes. Yksi vielä. Pieni. Käännä. Yes. Joo. Ja vielä enemmän vasen jalka. Joo. Pitää oikeesti löytyä sieltä ratti, Hector. Joo. Noin. Ota vielä kerran. Aseta tosi paljon ulos. Niin et sä nyt pakko vähän paada sitä sinne sisäänpäin. Aseta ulos. Leveä oikea käsi. Ja salaman nopeampi. Noin. Hyvä. Yes. Kääntää hei tänne päätyy. Noin. Ja tässäkin mietit sitä kääntystä. Kääntyy ympyrälle salaman nopeasti. Joo. Aika hieno laukka nyt molemmat. Hetki.